niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontoloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että Jontoloksin tammikuun videovlogi 10/31, joo. Kyllä. Tuli vähän laulettu TikTokiin ja joo. Nyt ollaan taas vapaana. Vois mennä paprikkapannun kanssa pelaa Haloota jossain vaiheessa. Mut en tiedä milloin. Kai tietenkin tämän videon jälkeen. Jos paprikkapannu. Ai, mä luulin, että se ei oo alhaalla. No ei se oo alhaalla, ei. Ai, kun siis ylhäällä. Niin, tai siis ylhäällä. Ei vielä rupeeta pelaamaan, kun mulla on tää ihme. Joo, ei mitään. Ihme vlogi. Se olis voinut ihan hyvin vaan. Ja se on ihme. Mitä? Mä itse asiassa unohdin jo se, et se on lukannut. Mut siis toi... Mä vaan sitä, että mä avaan sit näin. Mut sit mulla olis voinut olla sellainen, että mä oon sanonut sisään. Mä olin se varmaan. Kuuliks se mun musiikki? Kuuli Ville Nurminen. Joo. Mä sain nyt toi... Oisko ollut äitikappale? Joo, oli äitikappale. Niin mitä sait? Tää on nyt mun puhelimessa. Nonni. Mä huomasinkin, että se on päivärillä. Joo. Ja kiitos lainasta. Et viittinyt koputtaa. En mä viittinyt, kun sä sanoisit, että sä haluat olla yksin. Niin. Kuuliko sä laulua, niin? Kyllä mä sitä kuulin, joo. Mitä biisejä mä kuulin? No sä ainakin lauloit, mikä se toinen olikaan, Iivani sä lauloit. Joo. Et sä lauloit, Mikä oli aloitus? Mä muistan, että sä Ivani lauloit ja sit sä lauloit olisiko ollut Kilpeä tai... Joo. Joo ja... Mitä sä sinne menet, kun vlogi kesken? Mihin me mennään? En mä tiedä. Tämä ei voisi pelaa Haloota. Joo. Sit se ei ole vai striimi päällä. Siis pelistriimi. Joo. No mennään mun huoneeseen istuskelemaan. No, mulla on kyllä tää video päällä, mutta... No mihin me sit mennään? En mä tiedä. Mennään sun huoneeseen istumaan. Niin sitten no. Koi ajo päät. No sä et osaa läsi. Arvaa mitä. No. Minä en yhtä kattonut kommenttia. Joo. TikTok-liveissä. Joo. Minä katsoisin vaan muualle. Niin. Joo. Paremmin niin, että jatkossakin. Välillä on kyllä vilkuilin sinne kommentti, mutta ei niin paljon mitä ennen. Niin. Siellä jauhettiin taas jotain P-sontaa. Tiedät varmaan mitä. Joo. Ihme, että SA ei raivonut siitä, mitä mä sanoin TBS-livessä. Niin. Mä odotin kovasti, että milloin se tulee, milloin se raivostus tulee, mut ei. Se vaan katsois, kun mä pelaan GDA.
En mä siinä mitään paljon puhunutkaan. Niin. Huomasitko? Huomasin joo. Joo. Scope streamaa. Joo. Ai ai. No ei se toimi. Niin saa, niitä saa vähän harkata. Tää asia... Oi, tori vaan. Hei, hiiltä. Mitäs muut nämä lailla kuin kilpeä ja juoni? No mitä muuta niin. Olet? Kun mä en muista, kun mä olisin päässyt katsomaan sitä, niin sit mä olisin pystynyt sanomaan ehkä. Aloin noista. Siinä oli rockballi, mustikat ja niin taisi ollakin. Ja sitten oli raaka-aine. Niin taisi ollakin. Jo. Ja te kehä. Juu. Eikö sä raaka-aineita kuule? Joo, kuulinko raaka-aineenkin. Entäs kehä? Senkin mä taisin kuulla, joo. Entäs Stroke Valley? No, uskoisin, että mä senkin kuulin. Ai joo. Mut joo. Tää oli tässä maanantai-ilta ja Niilo 22 on taas kirjoittanut otsikko väärin. Mut joo. Mutta joo. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moro ja se olis kans paprikapannun puolesta moro. Moro. Ei ole pakka katsoa, mutta kiva jos haluat nähdä hauskoja videoita. Joo. Tilaa kanavaa.